Hyvää huomenta kaikki. Tervetuloa kuulemaan maidon tuotannon tuloksia vuodelta 1922. Minä olen Jaana Kiljunen ProAgria-keskusten liitosta ja tässä näkyy ohjelma, jossa kerrotaan, ketkä kaikki tulevat tänään teille kertomaan tuloksia. Suomi sijoittuu tuloksissa maailman kärkeen. Pohjoismaisista jalostuskumppaneista me sijoitumme Tanskan ja Ruotsin väliin. Ja tulokset ovat jälleen erinomaisia ja kertovat vahvasta ammattitaidosta. Vaikeassakin kustannustilanteessa yrittäjät ovat onnistuneet tuotantonsa johtamisessa. On hyvä muistaa, että tuotosseuranta on maidon tuotannon mittauksen golden standard, jota toteutetaan kansainvälisten sääntöjen puitteissa. Meillä tällä hetkellä parasta aikaa Suomessa on Ikarin auditoija, joka auditoi meitä kaikkia tuotosseurannan toimijoita. Tuotosseuranta mahdollistaa tuloksien vertailun eläinten, karjojen sekä eri maiden välillä. Ja tiedot luovat vankan pohjan myös monelle muulle asiantuntijatyölle, esimerkiksi talouden johtamiseen tai jopa hiilenlaskennan tekemiselle. Tuloksia käytetään monen tutkimuksen pohjana ja tuotosseuranta on elintärkeää kotieläinjalostukselle. Iso kiitos kaikille yrittäjille, jotka tuottavat tietoa paitsi omaan myös koko elinkeinon hyödyksi. Ja kiitos myös kaikille asiantuntijoille, jotka tukevat yrittäjiä tässä työssä. Tänään nämä esitetyt diat ja tämän esityksen tallenne ilmestyvät ProAgrian nettisivuille. Sinne tulee myös samanlainen julkaisu kuin viime ja toissa vuonna on julkaistu tärkeimmistä tunnusluvuista. Ja teidän kaikkien mikrofonit on nyt mykistetty, mutta voitte kysyä chatissa ja me vastaamme kysymyksiin esityksen aikana ja tarvittaessa myös sen päätyttyä. Nauttikaa päivästä. Teija, ole hyvä. Kiitos Jaana. Ja tosiaan minä olen Teija Helperi ProAgria-keskusten liitosta, valtakunnallinen huippuosaaja tuotosseurannan saralla ja normityökseni palveluasiantuntija tuotosseurannan asiakaspalvelussa. Ja tosiaan, jos näistä tulee mitä tahansa kysyttävää, niin sopii ottaa yhteyttä tuotosseurannan asiakaspalvelun kautta, joko tuotosseuranta@proagria.fi tai sitten soittelemalla. Ja kun sometatte näistä, mielellään kiva, jos someen nostatte asioita, mitä löytyy, niin käytättehän hashtagia tuotosseuranta, niin päästään seuraamaan myös näitä ja nostamaan sitten myös meidän kanavissa. Mutta sitten pidemmittä puheitta tuloksiin. Eli lypsykarjan tuotosseuranta vuodelta 2022 nuolella näkyy muutokset joko ylöspäin tai alaspäin edelliseen vuoteen verrattuna. Eli meillä oli tuotosseurannassa 3461 karjaa viime vuonna ja siinä oli vähennystä 8% edelliseen vuoteen verrattuna. Kaikkien karjojen määrä on vähentynyt 7% ja tuotosseurannassa karjoista oli 73%. Näin saadaan dia vaihtumaan. Eli lehmämäärä viime vuonna oli 195 000 3 lehmää. Ja tässä tosiaan lehmämäärä on vähentynyt tuotosseurannassa 2,6% ja kaikkien Suomen lehmien määrä on vähentynyt 2,2%. Ja tuotosseuranta kattavuus lehmien osalta on huomattavasti korkeampi kuin karjojen osalta, ollen tosiaan 80,2%. Luomukarjoja meillä oli viime vuonna 104 karjaa, jossa on 6% vähennystä edelliseen vuoteen verrattuna, ja luomussa tuotosseurantakarjoista oli 3%. Tuotosseurantalehmistä
4% kuului luomuun ja siinä oli vähennystä 1,9%. Nyt ei ilmeisesti mun diaani ole vaihtunut, tuli tuolta viestiä, niin koitetaanpas. Nyt pitäisi tosiaan näkyä sekä karjojen että lehmien diakaaviot, niin toivotaan, että tämä nyt näkyy ajantasaisesti hyvin, mutta jos sattuisi onnistumaan, niin sitten hypätään näyttämään kohta karjojen keskilehmäluku. Eli viime vuodella lehmämäärä per karja nousi 3 lehmää 56,3 lehmään ja luomukarjojen lehmämäärä nousi vielä hieman enemmän 75,3 lehmään 3,5 lehmällä. Ja tuotosseurantalehmien elopaino nousi 4 kiloa, ollen nyt viime vuonna sitten 660 kiloa. Ja sitten niitä tarkempia tuotostietoja. Eli viime vuonna kaikki tuotosseurantalehmät lypsi keskimääräisesti 10 030 kiloa maitoa, ja siinä oli pudotusta 43 kiloa per lehmää kohti. EKM-tuotoksena oli 10 694 ja 10 kiloa pudotusta EKM:ssä. Luomulehmillä on ollut tuotoksissa nousua, eli 9440 maitokiloa, joka on 115 kiloa enemmän kuin edellisenä vuonna, ja EKM-tuotos 9844 kiloa, jossa nousua oli erinomaisesti 155 EKM-kiloa. Pitoisuuksista, valkuaista on kaikki tuotosseurantalehmät lypsäneet 1 kilon vähemmän keskimääräisesti kuin edellisenä vuonna, mutta kuitenkin valkoispitoisuus nousi 0,01% verran 3,59. Luomupuolella valkuaiskiloja lypsettiin 4 kiloa enemmän ja pitoisuudet pysy samana edelliseen vuoteen verrattuna, eli 3,41. Rasvaa tuotettiin myöskin tuotosseurantakarjoissa keskimäärin saman verran edelliseen vuoteen verrattuna, 439 kiloa, ja maidonrasvaprosentti nousi 1 prosenttiyksiköllä 4,37. Luomupuolella myös rasvassa oli nousua 5 kiloa kokonaistuotoksessa, mutta prosenttiosuus pysyi samana. Solut, pientä muutosta edelliseen vuoteen, eli keskimäärin kaikilla tuotosseurantalehmillä solupitoisuus nousi 1 per 1000 kappaletta millilitrassa, ja luomupuolella sitten oli hienoista laskua. Ja sitten karjojen ja lehmien määrän kehitykseen tuotosseurannassa. Ja tosiaan nämä kaaviot, jotka kertoo kehityksestä, on poimittu nyt 20 vuoden ajalta. Ja tässä näkee, kuinka tuotosseurantatilojen määrä on 20 vuoden aikana vähentynyt noin 10 000, mutta lehmien
määrässä ei ole laisinkaan sellaista vähennystä. Eli huomataan, kuinka pienemmässä määrässä karjoja pidetään lähemmäs samankaltaista määrää lehmiä. Tuotantoseurannan kattavuus vuodesta 2002 lähtien on, toki kaikkien lehmien määrän vähentyessä, myös tuotantoseurannassa olevien lehmien määrä on vähentynyt, mutta tuotantoseurannassa mukana olevien lehmien osuus on kuitenkin ollut nousujohteinen. Ei toki mitenkään suurissa määrin, mutta nousua kuitenkin, mikä on erittäin positiivinen, ja tällä päästään kohti sitä golden standard-ajattelua. Sitten keskituotoksen kehitys tuotosseurantakarjoissa. Ja tässä on kaksikin huomionarvoista kohtaa tässä kaaviossa, eli luomutuotantoa on aloitettu tilastoimaan erilleen vasta vuodesta 2013, ja sen takia sen käyrä alkaa vasta siitä. Ja toinen hyppäys löytyy vuodesta 2014-2015, jolloin siirryttiin 2015 vuodesta tilastoimaan vain tuotosseurantatilastoihin ne tilat, joiden tulokset ovat virallisia. Eli siitä löytyy tuo selitys tuolle aikaisemmalle hyppäykselle. Mutta tosiaan luomutuotannon puolella tuotokset ovat hyvinkin nousujohteisia, mutta nyt sitten parina viime vuotena ollaan oltu laskusuunnassa sitten kaikkien tuotosseurantakarjojen maidon tuotoksessa. Ja sitten nämä ovat aina äärimmäisen mielenkiintoisia, miten eri alueilla on mennyt. Eli kun verrataan tuohon koko maan keskituotokseen 10 030 kiloon, niin selkeästi korkeimpana pykälänä nousee Ahvenanmaan, mutta pitää huomioida, että Ahvenanmaan karjan määrä on hyvin pieni, ja siellä yksittäistenkin karjojen joko lopettaminen tai tuotosseurantaan liittyminen tai aloittaminen vaikuttaa hyvin merkittävästi siihen pykälään. Toinen, mikä tässä on aikaisempiin vuosiin verrattuna, niin Proagria Lapin toiminnan päätyttyä kaikki sen alueen tilat siirtyivät Proagria Ouluun, joten ne on viime vuoden ajalta kokonaisuudessaan tilastoitu Oulun alueen tiloiksi. Täältä löytyy sitten näitä koko maata korkeammalla olevia, eli Proagria Itä-Suomi, Keski-Pohjanmaa ja Oulu, niin näillä on keskituotokset olleet korkeammalla kuin sitten keskimääräisesti, ja toki Ahvenanmaalla myöskin, joka on hyvinkin selkeä ero. Ja sitten karjakoon kehitys vuosina tai 20 vuoden ajalta, eli tosiaan vuodelta 2002 on lähdetty tuotosseurantakarjojen keskikoosta 19,5 lehmää, ja nyt ollaan siellä 56,3 lehmän määrässä tällä hetkellä. Nousu on hyvin tasaisen tuntusta ollut. Tai tiloilla, jotka eivät kuulu tuotosseurantaan, on selvästi enemmän vaihtelua, ja siellä tapahtuu selvästi enemmän, mutta tuotosseurantakarjojen karjakoko on hyvin tasaisesti noussut. Sitten keskimääräinen karjakoko Proagria-alueittain. Koko Suomessa tosiaan se 56,3 lehmää, ja
täältä nyt sitten erottuu selkeimmin Etelä-Savo ja Keski-Suomi ja Oulu, joilla keskilehmäluvut ovat pienempiä koko Suomen keskilehmälukuihin verrattuna, mutta kovinkaan suurta eroa näissä ei kuitenkaan ole. Sitten tämähän on aina mielenkiintoista, miten meillä menee muihin verrattuna. Meillä on nyt täällä mukana 3 maata, jotka on merkitty tuolla tähtimerkinnällä. Selvästikään en ollut huomannut kirjoittaa sitä tähän diaan erikseen. Eli nämä 3 ovat edellisen vuoden tuloksia, koska heidän vuoden 2022 tulokset ei vielä ole julkaistu. Mutta tosiaan, kuten huomataan, korkeammalla tasolla ollaan kuin Ruotsi sekä maitokiloissa että EKM-kiloissa. Myöskin Tanskaan verrattuna meillä ollaan korkeammalla tasolla EKM-kiloissa. Tanskassa tosin tuotetaan enemmän sitten sitä maidon nesteosaa kuin meillä. Muualla ei EKM-kiloja tilastoida, joten niistä ei nyt sitten tietoja meille saada, mutta erinomaisella tasolla ollaan. Tuotosseurantakarjojen koko eri maissa. Tähän diaan olen jo huomannut tuon merkinnän laittaa, jos tieto on edelliseltä vuodelta. Kuten huomataan, meillä on selvästi karjakoko vielä pieni. Ruotsissa on lähes kaksinkertainen. Ja Tanskassa niin kuin yli nelinkertainen meidän karjojen karjakokoon verrattuna. Eli meillä on edelleen pienet karjat, vaikka karjakoko meilläkin on tosin kasvanut ja meilläkin suuria karjoja jo löytyy. Tämä kartta on hyvin mielenkiintoinen. Täältä löytyy Suomen tuotosseurantakarjat. Tämä on toki otettu tämän vuoden puolella, ei viime vuoden lopussa, mutta tämä on yhden päivän tilanne, mikä meillä on ollut. Ja tästä näkee myös lypsytyyppien eroa. Ja meillä on tosiaan ollut kaksi karjaa, ikävä kyllä, joiden lypsytyyppiä meillä ei ole tiedossa. Mutta kun päästiin niihin lypsytapoihin, niin niistä hieman lisää. Lehmien jakautuminen lypsytavoittain, eli 2 kertaa päivässä lypsäviä lehmiä on ollut viime vuonna se 46%, 3 kertaa päivässä lypsäviä tilastoituna 2%, ja robotilla lehmiä on ollut jo 52% meidän tuotosseurantalehmistä. Ja tuotetun maidon jakautuminen, eli 3 kertaa päivässä lypsy pitää edelleen sen saman 2% osuuden robottijärjestelmistä. Maitoa on tuotettu 55% ja 2 kertaa päivässä lypsystä sitten 43%. Noin, meinas jumiutua tuo dion vaihtaminen uudelleen. Eli vuosituotokset lypsytavoittain. Eli keskimääräiseen kaikkien tuotosseurantakarjojen maitotuotoksiin ja EKM-tuotoksiin verrattuna. Tosiaan 3 kertaa päivässä lypsy on, siellä tuotetaan korkeimmat maitomäärät ja maitokilot, mutta tässä pitää muistaa, että 3 kertaa päivässä lypsäviä tiloja tilastoidaan tällä hetkellä 22, joten siellä on hyvin pienillä muutoksilla suuria merkityksiä tässä. Eli niihin 3 kertaa päivässä
lypsävien tilojen tuloksiin pitää suhtautua hieman varovaisesti. Robottilypsyssä selvästi tuotokset on korkeampia kuin 2 kertaa päivässä lypsävillä karjoilla. Elinikäistuotokset eri lypsytyypeittäin elossa olevilla sekä 3 kertaa päivässä lypsävillä että robottilypsyssä on hieman korkeampia tuotokset kuin 2 kertaa päivässä lypsyssä ja poistetuissa itse asiassa samoin. Ja robottilypsyssä päästään sitten korkeampiin elinikäistuotoksiin keskimääräiseen verrattuna. Tuotosseurantalehmien rotujahkauman kehitys. Vuonna 2018 Ausschirin ja Holsteinin osuudet vaihtu päittäin ja nyt Holsteinia löytyy jo 58,5% ja AY:n osuus on painunut sitten 39,5% yksikköön. Suomen karjan osuus on hyvin tasaisesti 0,6–0,7% yksikön tuntumassa. Järsey on sen verran nostanut osuuttaan, että nyt nostin sen tähän taulukkoon mukaan 0,8% yksikköä ja kaikkien muiden rotujen määrä yhteensä on 0,6% yksikköä, joten niistä ei vielä kaavioon ole nostettaviksi. Maitotuotos ja energiakorjattu maitotuotos roduittain, eli tässä on nyt Suomen karjan eri rotumuunnokset ominaan ja yhteensä Suomen karjaa ei ole tilastoitu erikseen. Eli oikeasta laidasta löytyy keskimääräinen kaikki tuotosseuranta karjojen määrä keskimäärin ja sitten niihin verrattuna löydetään, että sekä Holsteinin että Montbéliardin maitotuotokset ja energiakorjatut maitotuotokset on korkeampia keskimääräiseen verrattuna. Muilla sitten hieman alempia. Ja toki on muistettava, että meillä tuotosseurannassa ei tarkistella erikseen eläinten tai lehmien emien isien rotuja, vaan tuotosseurannassa lehmä on sen rotuinen kuin mitä isä on. Eli siihen mennään tilastoinnissa. Eli sieltä saattaa jonkin verran sitten vaikutuksia löytyä kyllä. Sitten maidon pitoisuudet, vaikka tuotoksissa oli hyvin toisen näköisiä käppyröitä, niin tähän on tosiaan piirretty valkuaispitoisuus keskimääräisesti ja rasvapitoisuus keskimääräisesti viivoina, jolloin pystytään vertaamaan helpommin sitä, että tuottaako keskimääräistä enemmän vai vähemmän pitoisuuksia. Ja tosiaan vaikka Holsteinin pitoisuudet on alhaisemmat, niin suuremman tuotosmäärän vuoksi sillä myös ne äskeisessä kaaviossa ne tuotokset olivat korkeampia. Ja samalla tavalla Järsey nousee hyvinkin korkealle tässä kaaviossa, mutta ei niin korkealle sitten kokonaistuotoksissa tai myöskään EKM-tuotoksessa, koska kokonaistuotosmäärä on alempi. Mutta hyvin mielenkiintoisia suuria eroja tai muutoksia näissä tosiaan ei vuosien välillä ole.
Sitten hedelmällisyys ja poikimaväli ja siemennyksiä per poikimiset tiedot. Eli siemennyksiä per poikiminen määrä on tosiaan laskenut tuolta 8 vuoden takaa, mutta sen jälkeen ei merkityksellisiä muutoksia. Eli tässä on hyvin pieni skaalaus, jotta saadaan edes jonkinnäköistä liikettä tapahtumaan. Mutta poikimaväli on laskenut positiivisesti. Se näyttää oikeinkin hyvältä, vaikka viime vuoteen verrattuna onkin tullut 1 päivä lisää. Elinikäistuotoksen kehitys elävillä ja poistetuilla eläimillä. Ja kehitys koko ajan nousua edelliseen vuoteen verrattuna. Ja nyt tosiaan myöskin korkeammalla tasolla aikaisempaan verrattuna. Sitten meillä on lehmien osuus lypsykausittain, joka selittää äskeistä myöskin jollakin tavalla. 10,5% meillä on ensikoita, toisen lypsykauden lehmiä 25,1%, kolmannen kauden lehmiä meiltä löytyy 18,9%, neljännen kauden lehmiä 12,1%, viidennen kauden 7% ja kuudennen tai sitä useampien poikimisten tai lypsykausilla olevia eläimiä on 6,7%. Tämä toki ei kerro ihan hirveästi, mutta täällä on vertailu edelliseen vuoteen, jolloin päästään näkemään, että sekä ensimmäisen kauden lehmien että toisen kauden lehmien määrä on vähentynyt. Lehmät ovat vanhentuneet ja siirtyneet iäkkäämpiin ryhmiin. Eli tämä selittää myös tässä sitä elinikäistuotosten nousuja. Erittäin positiivista kehitystä. Lehmien määrä jo tuotos lypsykausittain tässä toisenlaisena kaaviona asia ja näytetään myöskin siis maitotuotokset kiloina ja EKM-tuotos kiloina. Ja tosiaan kuten nähdään, ensikkona tuotetaan huomattavasti alhaisempia määriä kuin toisella ja sitä useammalla lypsykaudella. Vaikka eläin olisi vanhentunut kuudennen tai sitä suuremmalla määrällä lypsykausia, niin maitotuotokset ovat jo korkeampia kuin toisen lypsykauden eläimillä, joten ehdottomasti mitä pidempään eläin saadaan pidettyä karjassa, niin sitä paremmat tuotokset siltä saadaan ja sitä pienempi kulu meille tulee eläinten uudistuksesta. Sitten siirrytään poikima-iän mukaiseen eläinmäärään. Eli meillä on ollut hyvin paljon eläimiä, jotka poikivat liian vanhoina. Ja nyt sit ollaan päästy aika hyvään tilanteeseen. Meillä on hyvännäköisesti suurimmat määrät lehmistä, joiden poikima ikä ensimmäisen poikimisen yhteydessä on tosiaan 23 tai 24 kuukautta. Ja seuraavasta nähdään, että miten tämä sitten vaikuttaa. Eli kun lehmä on joko liian nuori, niin silloin sen kestävyys ei riitä siihen tuotokseen, tai kun se pääsee liian vanhaksi ennen ensimmäistä poikimistaan, niin sen elinikäistuotos ei niin hyvin riitä kattamaan sitä kasvatusiän aikaa. Eli,
Eli tosiaan, mitä saadaan paremmin ne 23-24 kuukauden ikäisenä ne hiehot poikimaan ensimmäistä kertaansa, niin sitä paremmin niiden tuotokset saadaan. Toki eroa on ensimmäisen vuoden tuotoksen määrässä ja elinikäistuotoksen määrässä, mutta kaaviolta löytyy, kuinka ne parhaimmat tuotokset löytyy 23 ja oikeastaan vielä 25 kuukauden ikäisiltä eläimiltä. Sitten kun vertaillaan aikaisempi, nämä on aina mielenkiintoisia, että mitä on muuttunut ja miten tässä on näin käynyt. Vertailukohtina on nyt tosiaan sekä verrattuna viime vuoteen että sitten 10 vuoden takaiseen. Eli viime vuoteen verrattuna maitomäärä on laskenut kiloina 43 kiloa, mutta 10 vuoden takaiseen meillä on 1165 kiloa maitoa per lehmä enemmän. Ensikoiden osuus meillä on noussut viime vuodesta 0,1 prosenttiyksikköä, mutta 10 vuoden takaiseen verrattuna laskenut 7 prosenttiyksikköä. Ensikoiden tuotos meillä on noussut viime vuoteen verrattunakin 11 kiloa ja 10 vuoden takaiseen verrattuna 737 kiloa. Poistettujen elinikäistuotos on noussut oikein mukavasti viime vuoteen verrattuna 705 kiloa ja 10 vuoden takaiseen verrattuna 7447 kiloa. Poistettujen keskipoikimakerta, sitä ei meillä vielä tilastoitu 10 vuotta sitten. Viime vuotiseen verrattuna nousua 0,03 vuotta. Anteeksi kertaa. Ja 3 vuoden takaiseenkin verrattuna ihan kivasti meillä on nousua siitä. Poistoikävuosina on ollut hyvin pieniä muutoksia, mutta nyt viime vuoteen verrattuna poistoikä on suurentunut 0,3 vuotta. 10 vuoden takaiseen muutosta 0,4 vuotta. Poikimaväli viime vuoteen verrattuna tosiaan tullut 1 päivä lisää ja 10 vuoden takaiseen verrattuna vähentymää 15 päivää. Hiehojen poikimaikä hieman noussut viime vuodesta 0,2 kuukautta ja 10 vuoden takaiseen verrattuna laskua 0,9 kuukautta. Robotilta tuotetun maidon osuus viime vuoteen verrattuna nousua on 4 prosenttiyksikköä ja 10 vuoden takaiseen verrattuna 34 prosenttiyksikköä. Holsteinin ja Ay:n osuus lehmistä viime vuodesta muutosta 2 prosenttiyksikköä kummallakin suuntaansa ja 10 vuoden takaiseen verrattuna noin 21 prosenttiyksikköä muutosta. Holsteinilla ylöspäin ja Ausirilla alaspäin. Ja tosiaan sitten näissä on siirtymää myös muihin rotuihin nyt sitten sekä viime vuodelta että 10 vuoden takaiseen verrattuna. Sitten lehmien keskipoikimakerran kehitys. Tästä tosiaan nähdään, että 10 vuoden aikana muutosta on ollut hyvin vähän, mutta kuitenkin pienoista nousua ylöspäin. Keskipoikimakerta elävillä ja keskipoikimakerta poistetulla eläimillä näkyy sitten pylväinä ja hienoista nousua kummassakin
ja tosiaan poistettujen eläinten tilastointi on aloitettu vasta vuodesta 2016. Poistojen syy, aina mielenkiintoinen, miksi ihmeessä meille joudutaan eläimiä poistamaan. No, suurimpana tekijänä ensikoiden kohdalla on huono hedelmällisyys. Seuraavana äärimmäisen korkeana selittävänä tekijänä meillä on huono tuotos tai jalostusarvo. Oikean puolen listalle on lueteltu suuruusjärjestyksessä selittävät tekijät, sillä kaaviosta niiden poimiminen saattaa olla hieman hankalaa. Hyvin monenlaisia syitä, monenlaisia selittäviä tekijöitä ja huonojen emo-ominaisuuksien perusteella myös on joitakin ensikoita jouduttu poistamaan. Toki täällä nähdään, että poikimiseen liittyvät ongelmat on äärimmäisen pieniä, kuten myös ne emo-ominaisuusongelmat. Ja sitten kun tarkistellaan useamman kerran poikineita eläimiä, täällä suurimmaksi tekijäksi nousee uterotulehdukset ja edelleen hyvin suurena osuutena on huono hedelmällisyys. Tuotoksen ja jalostusarvon vaikutus on pienentynyt, koska todennäköisimmin huonotuotoksiset on sitten poistettu jo ensikkoina. Täältä löytyy myös muita syitä, mutta jätin myös tuon huonot emo-ominaisuudet tähän näkyviin, sillä niitä ei enää siitä syystä eläimiä ei enää jouduta poistamaan ensikkokauden jälkeen. Sama myöskin tuossa huonossa luonteessa ja sopeutumattomuudessa. Sen osuus on hyvin pieni, eli ne poistetaan sitten jo ensikkoina, joilla on ongelmia luonteen tai sopeutumisen kanssa. Nyt pääsi hyppäsemään taas ohi. Jotenkin tämä siirtyminen ei ole niin sujuvaa näissä dioissa. Mutta tässä oli nämä minun esitykseni. Materiaalit ja tallenteet löytyy proagria.fi-maitosivuilta. Ja sinne tulee tosiaan myös tuotosseurannan tilastot julkaisut. Sieltä löytyy meidän parhaat karjat. Ja sinne tosiaan esitysten jälkeen tutustumaan ja tarkistelemaan. Ja parhaista karjoista, nehän on hyvin mielenkiintoiset ja ne äärimmäisen tärkeitä. Top 500 karjaa EKM-tuotoksen mukaan ja luomu top 20 karjaa sama EKM-tuotoksen mukaan. Näissä pitää huomioida, että mukana on karjat, joiden laatupistevähennys rasvaerosta on maksimissaan se -2 koko vuoden koelypsyjen keskiarvona. Top 500 karjaa maitotuotoksen mukaan ja luomu top 20 sekä top 500 karjaa poistettujen elinikäistuotoksen mukaan. Näissä listalla olevien karjojen on pitänyt kuulua tuotosseurantaan, kuten ensimmäisessäkin, koko vuoden 2022. Ja tuotosten pitää olla virallisia, eli laatupisteiden koko vuoden keskiarvo minimissään 0, mutta näissä ei tosiaan vaadita kahdessa jälkimmäisessä sitä rasvaeroasiaa. Ja kun nostatte näitä, hehkutatte somessa, niin muistakaa #tuotosseuranta. Ja kiitos minun puolestani, mikäli tulee mitä tahansa kysyttävää juuri näihin liittyen, niin otattehan yhteyttä tuotosseurannan asiakaspalveluun. Kiitos ja siirretään Tuijalle. Keväistä aamupäivää.
myös minun puolesta. Ilmeisesti ääni kuuluu ja kalvo näkyy. Olen Tuija Huhtamäki kehityspäällikkönä ja työtehtävänä ruokinnan ja ruokintapalvelujen palvelukehitys. Sain tuosta viestin, että meidän chatti tai kysy vasta palsta ei ikävä kyllä toimi, niin pääsi tämä Teams taas jälleen kerran yllättämään pieniä muutoksia tässä Teams-eventissä. Mutta laittakaa meille kullekin, voitte sähköpostiin laittaa tai tuotosseuranta miukumaukuproagria.fi, niin siellä on linjojen päässä tälläkin hetkellä väkeä. Ruokintapöydälle on kasattu API, jonka komponentit näkyvät tässä tänä päivänä. Eli kerron, minkälaisella rehustuksella, kuinka paljon rehuja käytettiin suomalaisella lypsykarjatilalla keskimäärin perustuen meidän aineistoon, resurssitehokkuuslukuja, säilörehun laatuun, kurkkaus, minkälaiselta näytti verrattuna edellisvuosiin, muutama sana ruokintaeuroista ja tästä kerätystä ruokintadatasta ja lukuja rehuannoksen keskimääräisestä koostumuksesta, jos vertailee ja käy ulkomailla, niin voi vähän katsoa siitä ja ottaa mukaan tietoja. Ensimmäisenä, että minkälaiseen dataan ja mistä luvuista minä puhun. Tiedot perustuvat karjakompassi, ruokintasuunnitelma, ruokinnan suunnittelu- ja seurantaohjelmalla, jonka on tuottanut MTEC ja ylläpitää MTEC, niin sen yhden päivän seurantalaskelmiin. Niitä tekevät meidän ruokinta-asiantuntijat ja tämä tiedosto, minkä olen kerännyt, josta koosteen näytän keskiarvoja pitkälti, niin se on reilun 1800, anteeksi, meinaa puhe kulkea, tehdyt laskelmat, ja niitä on tehty tuotosseurantakarjoista 54%. Jonkun verran tuotosseuranta tilat, joille tämä on avoin tämä seurantalaskelma, niin tekevät itsekin myös, mutta tässä aineistossa on asiantuntijoiden tekemät. Oma toimikäyttäjiä on myös Karjakompassilla. Karjakompassilla tehdään tällä hetkellä yhä useammille ja yhä useampia laskelmia. Ja kun katsoo tuota lukua, 72% ruokintasuunnitelmista tuotosseurantatiloista, ja se on kaikista tiloista, kun katsotaan, niin yli puolet, niin onhan tuo huikea luku. Täytyy kiittää, tai ei täydy, vaan haluan kiittää. Se on tämän porukan, eli ProAgria ruokinta-asiantuntijoiden tekemää työtä, ja kiitokset, uploadit, ja olen niin ylpeä tästä porukasta, miten haasteellisena vuonna kustannuspaineissa niin on parannettu peittoamme. Ja kiitos teille asiakkaille, olette luottanut ProAgrian ruokinnan suunnitteluun. Sitten näistä lupaamistani luvuista. Tämä piirakkakuvio on kaikkien laskelmista kerätty ruokinta- ja rehutietous ajatellen, että kaikki lehmät, jotka ovat laskelmassa mukana, olisivat ikään kuin yhdessä karjassa. Eli 120 000 lehmän keskimääräisesti saamat rehut vuodessa keskimäärin. Säilörehu on pitänyt pintansa totta kai, mutta sen osuus on noussut. 55% rehuista lypsävien lehmien rehustuksessa tulee säilörehusta, tai tuli vuonna 2022. Laskelmien keskiarvona väkirehuprosentti, niin ollen laski 2%, ollen 45%. Tämähän on sinänsä muutoksia, palaan myöhemmin tuossa, niin ihan merkittävä. Ostorehujen osuus on ollut se lähes kolmannes. Totta kai rehuja tarvitaan ja ne ovat hyödyksi ja täydentäen kotoista rehua, koska näin hyvin tuotostasoihin ei kyllä muuten päästäisikään. Tässä vielä tarkemmin nämä luvut, mistä nuo prosenttiyksiköt
laskettu ja myös muutokset edellisvuoteen. Hienoisesti miinus 38 kiloa kuiva-ainetta keskimäärin saivat lehmät kuin viime vuonna. Vähän leikkimielisesti laskeskelin, mitä tarkoittaa se 10 kilon EKM-tuotoksen alenema. Mitä jos suoraan se näkyisi tässä samassa aineistossa, niin se pitäisi olla 5 kiloa kuiva-ainetta alenema. Ja nythän laski vähän enemmänkin. Siellä nousi, aleni viljan osuus. Anteeksi, mulla hiiri leikki. Säilörehun osuus nousi ja sitten viljan osuus väheni. Ja sitten taas täydennysrehujen osuus jonkun verran enemmän. Luomukarjoihin viitattiinkin tuossa. Luomukarjathan ovat suuria. Aineistokin meillä perustuu keskimäärin 111 lehmän aineistoon, mutta yli 8500 lehmää. Ihan samanlainen muutos, eli 2% väkirehu osuus aleni, eli samassa suhteessa kuin tavanomaisessakin, ja luomussahan se on ollutkin alhaisempi, ja nyt se on 37%. Sinänsä siihen keskituotosnousuun, joka täällä oli, niin voi sanoa, ja niin kuin myöhemmin tuolla tuleekin esille, että eihän se väkirehuprosentti, kuten ei se valkuaispitoisuuskaan yksin selitä tai ei selitä oikeastaan sitä maitotuotosta, vaan se on se kokonaisuus ja se managementti ja asiat, millä lailla rehua annetaan, miten ne lehmät pääsee syömään ja kaikki muu olosuhdetekijät, kuten varsin hyvin tiedetään. Ummessa olevien lehmissä näkyy jo tuo laitumen osuuskin myös rehuina, ei yksinomaan terapialaidunnusta, mutta säilörehuunhan se perustuu yli 77%, ja sielläkin on väkirehuprosentti himpun verran laskenut. Hiehoilla on hyvin samantyyppinen ruokinta kuin ummessa olevilla, mutta siellä totta kai täytyykin olla valkuaislisää, on himpun verran enemmän valkuaisrehuja ja nyt lisätty väkirehuja. Tämä meidän laskelmat ei ihan anna oikeutta hiehon ruokinnasta, koska tämä on koko hiehokausi ja kuten tiedetään, alkukausi ja loppukausi ikävaiheen mukaisesti on hyvin erilaista. Mutta tämä on niin sanotusti koko hiehon eliniän tarvitsema ruokinta ajatuksena sillä lailla laskettu. Miltä sitten näyttää tarkemmat luvut niin väkirehusta kuin ostorehujen asemesta? Miksi tämä ostorehu näissä korostuu, niin johtuu siitä, että meidän laskelmissa niin ostorehuille saadaan varmimmin oikea hinta, kun taas kotoisen rehun hintoja ei ole oikein laskettu, eikä tuotantokustannuksia, joten niissä mennään aika usein rekisterihinnalla, niin sen takia nyt tuntuu, että tämä ostorehu vähän on niin kuin keihään nokassa, mutta se on juuri tämän takia, koska se tieto siitä on helposti saatavissa. Eli siitä puhutaan, mistä dataa on ja mikä on luotettavinta dataa. Eri vuosista muutama vuosi, miksi nämä vuodet otettu, niin tuolla 2019 meille tuli uusi karjakompassi, jolloin ruvettiin laskemaan erikseen lypsävien ja ummessa olevien lehmien rehustuksia, ja näin ollen myös nämä luvut ovat erikseen sitten lypsävistä, ja nyt en enää niitä vanhoja keskiarvolukuja tässä näytä. Tultiin sille vuoden 2019 tasolle käytiin, ja kyllähän tämä keskustelun, nykyisin käyty keskustelun perusteella hyvä suuntaus kohti kestävämpää maidon tuotantoa, kohti kuluttajien vaatimaa suuntaa on. Ummessa olevat, puhuinkin, tässä on tarkat luvut, eli 45 ja 8, niin on noita desimaaleja saatavissa, niin näytetään niitä sitten. Ihan niin kuin edellisinäkin vuosina, niin jonkun verran tilakoon kasvaessa, mutta vain hyvin hieman kasvaa väkirehujen kulutus
ostorehujen jonkun verran enemmän, eli ei ihan aina se kotoinen sieltä pelloilta saatava rehu määrä riitä. Ostorehut on tässä kaikki rehut, eli myös säilörehu, jos se ostetaan, niin luokitellaan ostorehuiksi. Mutta suurempi muutos on sitten tuotostasossa. Kyllähän se on suuremmilla keskituotostasoilla väkirehuprosentti on suurempi. Viime vuonna se on 46,8 keskimäärin tuotosluokassa yli 12 000 tuottavilla, kun no ei toi alle 6 tonnia, otetaan tuo 6-8 tonnia, se oli noin 40. Viime vuonna tämä oli myös noin 2 prosenttiyksikköä korkeampi, eli voi sanoa, että se väkirehun osuus on kautta linjan laskenut sen pari prosenttiyksikköä. Jos katsotaan kvarttiileja, eli pienin 24% raja 41, eli hyvin vastaa noita tuotoksia, minkä verran karjoista on tässä tuotostasolla. Korkein kvarttiili oli eli 75%, niin 40, tai siis se korkein 25%, minkä rajan yli, niin 49, eli sehän oli viime vuotista keskiarvoa vastaava. Tuossa, kuten sanoin, mistä meillä on parhaimmat tiedot ja sen takia niitä näytän luotettavimmat, niin ostorehukustannukset, pahoittelen, mietin just, että olisihan nuo voinut pyöristää yhteen desimaaliin, niin vähän fiksumman näköinen, mutta jättää vähän kehittämisvaraa seuraavaan vuoteen ja kun kerran desimaalia löytyy, niin näyttää niitä sitten. Mutta keskimäärin oli 11%, eli kun tässä monessa puhuttiin, että onko laskenut tai muuta, niin ikävä kyllä tämmöisessä ikävässä asiassa, kuten viime vuotta leimas kustannusten nousu, niin 3 senttiä per meijeriin tuotettu maitolitra. Puhutaan kiloista, puhutaan prosenteista, tässä on vaihteeksi sitten litra, mutta meijerimaitolitraa kohti niin 11 senttiä tällä hetkellä ostorehu, joka pitää sisällään teolliset rehut kaupoista ostettavat, mutta myös sitten säilörehut ja kaikki muukin, mikä rahalla ostetaan suoraan. Laskin tuommoisella keskimääräisenä, eli nurkkalukuna, jos ajattelisi, että mitä suuruusluokkaa näyttää ostorehu, täysin laskennallinen, eli 54 lehmää keskimäärin olisi, jotka tuottaisi 9251 meijerilitraa. Ajattelin, että 95% olisi meijeriprosentti ja kilot muutettuna litroiksi sillä 1,03, niin laskennallisesti se on 55 000. Ja lisäys edelliseen vuoteen, niin se reilu 12 500. Eli sen näyttäisi tuommoista keskimääräistä karjaa verran, minkä verran ollaan oston varassa. Sitten tästä resurssitehokkuudesta puhutaan, että resurssiviisaus on kykyä käyttää luonnonvaroja harkitusti kestävää kehitystä ja hyvinvointia edistävällä tavalla. Mitä lukuja ruokinnan osalta voidaan kestävyydestä kertoa, niin himpun verran oli, että keskimäärin Suomessa tuotetaan EKM 1,46 yhdellä rehu kiloon, niin kuin kuiva-ainekilolla. EKM per kilo kuiva-ainetta on monissa maissa erittäin suosittu luku, sehän yhdistää nimenomaan sen tuottopuolen, mutta myös sen panoksen. Osassa ja laskin tuohon viereen sitten ja katsoin tuolta, että mitä tämä tarkoittaisi kiloa kuiva-ainetta per 100 kiloa maitoa, jota kans vertailulukuna paljon käytetään, niin sitten se olisi niin kuin 74. Amstiloilla keskimäärin se on 1,49, eli himpun verran enemmän tuotetaan, tai jonkinkin verran, ihan niin kuin oli, että amstiloillahan tuotetaan enemmän maitoa. Minkä takia tämä EKM per kilo kuiva-aine on erinomainen myös? Sen takia, että sen pystyy KPI-mittarista hakemaan minun maatilani etusivulle ja katsomaan aina, kun tehdään seurantalaskelmia. Ja niitä kannattaa tehdä itse tai pyytää sitten ProAgria-asiantuntijoita laskemaan. Osaa. Paras 25%, niin tuottaa 1,56, eli oikein hyvin semmoinen tavoite luku, mitä kohti kannattaa mennä.
valkuaisen hyväksikäytön tehokkuudesta. Otin kuvaan ureapitoisuuden. Nämä on eri vuosilta monta lukua, eli OIV:tä, typen hyväksikäyttöä ja ureaa. Typen hyväksikäytössä eipä juurikaan ole muutoksia. Se on se vähän 29 koko ajan, mutta ureapitoisuudessa silloin muistan pari vuotta sitten kerron, että alentunut viime vuonna, edellisvuonnahan se nousi, mutta 22 taas ollaan tultu alemma. Sinänsä merkittävä asia tämäkin, koska tätähän käytetään sitten, Lukelle aina näitä raportoidaan ja muista, että näitä kysellään, koska näitä hyödynnetään sitten muun muassa näissä ammoniakki- ja muissa päästölaskelmissa. Vähemmän tunnettu, mutta karjakompassista saatavissa myös tällainen kuin OIV grammaa per valkuaisgramma, niin 1,47 on mediaaniluku, eli yleisimmin, tai se 50% tiloista on tuolla. Eli numero nikkareille, niin vähän lisää lukuja. Tuon resurssitehokkuuden mainitsin, tässä on eri tuotosluokittain. En syvenny sen kummemmin tarkemmin lukuihin, mutta kun keskimääräiset luvut, jotka on EKM:ssä 147 tai typen hyväksikäyttö fosfori, niin mitä parempi keskituotos, niin sitä enemmänhän maitoa tuotetaan yhdellä kilo kuiva-aineella. Samoin typen hyväksikäyttö, fosfori hyväksikäyttö, ne alkavat jo, ovat melkein 31, kun alemmissa se on 25. Eli kyllähän se resurssitehokkuuden ja ympäristön kannalta niin hyvä tuotos on tavoiteltava ominaisuus, mutta ilman muuta ei hinnalla millä hyvänsä eikä niin sanotusti rehustuksella millä tahansa. Resurssiviisas raportin olemme tuottaneet. Se kertoo vastuullisuudesta. Se on ProAgrian kaikille tuotosseurantatiloille saatavissa oleva raportti, josta näkee juurikin tätä lehmän, vasikan, maidon ja rehujen hyväksikäytöstä olevia lukuja. Muutama fakta säilörehuista ihan selaillen. Mitä useampi analyysi, sitä parempi tuotos. Eli viimekin talvena, tässä on eri tuotosluokittain eri vuosina, niin meillähän otetaan keskimäärin kerran kuukaudessa parhaat tilat ottavat keskituotokseltaan parhaat tilat, niin jo melkein 17 kertaa keskimäärin. Eli analysointi kannattaa ja siihenhän on taloudelliset mahdollisuudet. Hyvän keskituotoksen karjat syövät hyvän D-arvon säilörehua. Siellä on ollut 19 oli parempaa D-arvoa, mutta aina se, mitä parempi keskituotos, niin niissä lypsävien dietissä on myös hyvä säilörehu. Eli voi sanoa, että sen hyvän tuotoksen takana on kyllä hyvä säilörehun sulavuus ja sen analysointi ja täydennys sen mukaisesti. Mitä korjattiin säilörehua? Tähän koko vuosi, eli kesällä vaihtui säilörehu. Nyt tämän syksyn haasteena on ollut kosteus, mutta muutenhan se on ihan keskivertoa. Loppuun tähän muutama luku, mitä meidän tästä datasta on poimittavissa, euroja tai muita näkymiä, niin tämä on alkuvuoden, koko vuosi ja eri laskelmat. Niin en syvenny näihin tarkemmin, mutta kuviosta näette, että dieetin raakavalkuaispitoisuus on pysynyt aika lailla samana, vaihtelu on yllättävänkin pientä ja väkirehun osuussa siellä on tosi paljon vaihtelua, eli tehtävää ja niitä ratkaisuja löytyy hyvinkin. Tämä rehukustannusten vaihtelu, sanoinkin, että se keskimäärin se 11,1, 11,06, meillä nostettiin rekisterihintoja, mutta tästä näkyy, että vaihtelu on suurta, mutta maidon hinta on pystynyt korvaamaan sitä kustannusten nousua. Tässä se oikeastaan tulee maitotuotto minus rehukustannus. Vaihtelua on paljon, mutta suuntahan on ihan, että ei ole alaspäin, koska maidon hinta on niin paljon noussut. Ihan muutama sana. Kiitos Auvo Sairanen Lukelta. Hän katsoi edellisen vuoden 21 dataa, ruokintadataa. Itse katsoin vuoden 2022 ja tuo, mitä aikaisemmin sanon, niin kyllähän se oli myös tilastollisen analyysin perusteella, että yksinomaan väkirehuosuus
tai tuo maidon dietin valkuaispitoisuus, se ei selitä keskituotosta. Siellä on se management, se asia, mitä esimerkiksi meidän asiantuntijat tilojen kanssa miettivät ja haasteita ratkaisevat, kuten märät säilörehut. Samalla ruokinnalla eri karjat tuottavat eri tuotoksia ja sitä osaaminen on sitä, että hoksataan, mikä millekin karjalle parhaiten sopii. Ruokintatyyppi ja lypsyjärjestelmä, kuten Teija kertoi tuosta lypsyjärjestelmistä ruokintatyypeistä, että seos rehuruokinnalla ennen kaikkea täydennetyllä seosrehuruokinnalla tuotettiin paremmin. Sitten siellä on muutama luku näistä keskimääräisistä rehuannoksista, kuten sanoin, että sieltä voi katsoa sitten, jos lähtee vaikka ulkomaille, minkälainen on, mutta ihan yhteenvetona se, että vähennystä oli väkirehuprosentissa, se oli -2 prosenttiyksikköä. Ostorehukustannukset nousivat keskimäärin 11 senttiin per meijerimaitolitra. Ja meidän uutuus viime syksynä tullut resurssiviisas raportti, niin sieltä voi jokainen tuotosseurantatilaa katsoa, että miten on matkalla kohti hyvinvointia ja kestävää kehitystä. Ja sokerina pohjalla tämän vuoden maitovalmennus järjestetään osana Etelä-Pohjanmaan hankkeita, pötsiä, vahvoja vasikoita, merkatkaa kalenteriin 31.10.–1. marraskuuta. Ja ruvetaan odottelemaan tuota ihanaa järvimaisemaa ja kesä tulee ja lumisateesta huolimatta oikein hyvää seminaarin jatkoa. Kiitokset. Tervehdys kaikille. Taitaa olla mun vuoroni jatkaa tästä. Ja tarkoitus on teille puhua genomitestauksesta ja sen käyttökyvystä apuvälineenä kestävyyden jalostamisessa. Tosiaan mun nimeni on Jukka Pösö, olen täältä FABA-osuuskunnasta. Toki teen töitä myös tuonne pohjoismaiselle jalostusarvosteluyhdistykselle, eli NAVille. Ja käytännössä kaikki nämä jalostusarvostelujen laskenta ja niihin liittyvät asiat tehdään nykyään yhdessä Suomen, Ruotsin ja Tanskan kesken. Ja mulla on tapana aloittaa nämä esitykset aina tästä diasta, eli jalostus pohjautuu tuotosseurantaan. Sen takia me ollaan myös tässä tuotosseurannan tulosten julkistamistilaisuudessa kertomassa, että me jalostuksessa ollaan täysin riippuvaisia siitä, että tätä hyvin toimivaa tuotosseurantaa tehdään. Se luo pohjan kaikkien niiden tietojen keräämiselle, mitä tässä lypsykarjan jalostuksessa käytetään. Eli tätä kautta tapahtuu eläinten identifiointi, polveutumistiedot saadaan tuonne tietokantaan, tiedot, missä karjoissa eläin elämänsä aikana vaikuttaa, kaikki muut tuotosseurannan liittyvät tiedot, poikimiset, mittalypsyt, maidonvirtaustiedot, elopainot. Ja sitten nämä toimii ikään kuin pohjana ja sitten muiden tiedonkeruujärjestelmien tiedot yhdistetään näihin tietoihin tietokantatasolla, jolloin yksi yksittäinen lehmä saa kaikki mahdolliset tiedot yhdestä paikasta, terveystarkkailutiedot, siemennystiedot, rakennearvostelutiedot, käyttöominaisuuksiin liittyvät tiedot, sorkkahoitotiedot, teurastiedot myös. Sinne tulee myös nämä DNA-tiedot eläimistä DNA-korvamerkillä, kun eläinten kudosnäytteitä otetaan ja ne toimitetaan tuonne laboratorioon ja sieltä tiedot tulee, niin ne tallennetaan myös tuonne samaan paikkaan. Ja nykyään myöskin sitten rehunsyöntitiedot pystytään yhdistämään näille yksittäisille eläimille, kun ne löytyy tästä yhdestä ja samasta paikasta. Näiden tietojen avulla me pystytään sitten laskemaan jalostusarvon ennusteet sekä sonneille että lehmille, niin tämän perinteisen tyyppiset jalostusarvon ennusteet ja käytännössä nykyään genomiset jalostusarvon ennusteet yhdistetään kaikki fenotyyppinen tieto, kaikki DNA-tieto, kaikki sukulaisuustieto, mitä meillä vaan on käytettävissä, yhdistetään ja saadaan samaan aikaan sitten kaikille eläimille Suomessa, Ruotsissa ja Tanskassa niin jalostusarvon ennusteet, joita pystytään sitten käyttämään apuvälineenä työkaluna lypsykarjan jalostuksessa. Ja muistutuksena, että genomi-indeksit pystytään laskemaan vain eläimille, jotka
on vähintään joko ovat fyysisesti tai ovat syntyneet tuotosseurantakarjoissa. Että jos eläin viettää koko elämänsä tuotosseurannan ulkopuolella, niin sellaisten eläinten tietoihin meillä ei ole käyttöoikeutta, eli me ei myöskään silloin pystytä genomi-indeksiä näille eläimille laskemaan. Tänäinen pohjoismaisesta jalostustavoitteesta, jos sen haluaa kulminoida yhteen ainoaan lauseeseen, niin meidän tavoitteena on parantaa samanaikaisesti kaikkia niitä ominaisuuksia, jotka tekevät lehmistä kestävämpiä. Ja samalla kun me tehdään lehmistä kestävämpiä, me parannetaan tilatason taloudellista tulosta. Ja tässä työkaluina näiden ominaisuuksien parantamisessa toimii kokonaisjalostusarvo, joka pitää sisällään siis kaikki ne ominaisuudet, joilla on taloudellista merkitystä tai joita me jostakin muusta syystä halutaan parantaa, ja erityisesti siitä syystä, että niillä on vaikutusta eläinten kestävyyteen. Ja sitten toinen tärkeä työkalu tässä kestävyyden ja ylipäätään selostuksessa on genomitestaus, joka tarkoitetaan siis sitä, että otetaan vaikkapa vasikasta tai hiehosta, tai nykyään voidaan ottaa jo alkiosta DNA-näyte syntyneestä vasikasta, esimerkiksi DNA-korvamerkin kautta otetaan DNA-näyte, eli kudosnäyte, josta sitten laboratorio-olosuhteissa määritetään DNAta ja monistetaan sitä. Ja sitten tätä kyseistä DNAta tutkitaan, kartoitetaan, mitä kaikkia geenimerkkejä sieltä löytyy, sellaisia geenimerkkejä, joiden vaikutukset me tiedetään, ne on yhteydessä johonkin sellaiseen ominaisuuteen, ne on yhteydessä sellaisiin geeneihin, jotka puolestaan on yhteydessä sellaisiin ominaisuuksiin, joita me pyritään jalostamaan. Eli näiden geenimerkkien avulla me pystytään laskemaan genominen jalostusarvon ennuste kussakin ominaisuudessa, ja sitten kun me saadaan yksittäisille ominaisuuksille genominen jalostusarvon ennuste, me pystytään niiden perusteella muodostamaan, laskemaan sille kyseiselle eläimelle genominen kokonaisjalostusarvo, eli genominen NTM. Tuossa jo Teija näytti lukuja, mitä on tapahtunut poistettujen keskipoikimakerrassa. Tässä näkyy vielä tarkemmin käppyrän muodossa, mitä siinä näkyy tapahtuvaan. Tästä nyt puuttuu vuoden 2022 luku. Tein tämän esityksen sen verran aikaisempaan, ettei mulla sitä ollut siinä käytettävissä. Eli se on tuosta vielä jonkin verran petraantunut. Nähdään selkeästi se, että tämä poistettujen eläinten keskipoikimakerta nousee, kasvaa vahvasti. Mitään sellaista yhtä yksittäistä mittaria tai muuttuja, joka kertoisi suoraan eläinten kestävyydestä, niin sellaistahan meillä ei käytännössä ole. Tämä jonkin verran pystyy sitä demonstroimaan, että mitä meillä eläinten kestävyydessä tapahtuu. Koska se poistopäätös ei ole koskaan sen eläimen itsensä tekemä, vaan sen karjanomistajan tekemä, ja siihen liittyy siihen vaikuttaa paitsi se eläin itse, myöskin ne kaikki muut eläimet, mitä siellä karjassa samanaikaisesti on. Ja tietysti ylipäätään se, että mitä siellä karjassa tapahtuu. Jos se karja lopettaa maidon tuotannon, niin eihän se sitä eläimestä itsestään ole riippuvainen se lopetuspäätös tai poistopäätös. Eli tämä on yksi tällainen mitta, joka kertoo tosiaan kestävyydestä, tämä poistettujen keskipoikimakerta. Ja tosiaan siinä nähdään voimakasta edistymistä näin fenotyyppisellä tasolla. Sitten jos saisi vielä vaihdettua. No nyt. Poistettujen elinikäistuotos on myös jonkinnäköinen mittari tästä kestävyydestä. Ja myös tästä kuviosta puuttuu tuo vuoden 2022 tilanne, mutta nähdään, tai tämä käyrä jatkaa nousua myös sinä vuonna, ei ehkä ihan niin paljon kuin odotin tässä viime vuosina perinnöllistä edistymistä on tapahtunut sen noin suurin piirtein 1000 kiloa per vuosi näissä poistettujen elinikäistuotoksissa, mutta viime vuonna se kehitys oli kyllä selkeästi hitaampaa. En tiedä sitten, mistä johtuu. Ehkä
toi viime vuosi kaiken kaikkiaan oli vähän poikkeuksellinen vuosi. Vähän semmoinen tunne tuli, kun noita tuotosseurannan lukuja viime vuodelta katseli. Mutta joka tapauksessa myös tässä ominaisuudessa, niin tai tässä mittarissa nähdään voimakasta edistymistä haluttuun suuntaan. Jos katsotaan sitten taas perinnöllisellä tasolla, kun me lasketaan lehmille jalostusarvon ennusteet kestävyydessä ja vertaillaan sitten eri vuosina syntyneitä eläimiä. Tässä on nyt punaisten, Suomessa syntyneet punaiset rodut, esre-rotuiset eläimet ja niiden jalostusarvo kestävyydessä, niin myös tässä nähdään se voimakas perinnöllinen edistyminen, mitä näiden geenien puolelta meidän näkemykseen mukaan tapahtuu. Eli jatkuvasti kestävämpää eläinainesta syntyy vuosi toisensa jälkeen. Ja sama tapahtuu Holsteinilla. Siellä itse asiassa tämä perinnöllinen edistyminen on vieläkin voimakkaampaa kuin tuolla Eiseren-puolella. Toki johtuu siitä, että koko maailma jalostaa Holsteinia, eli me saadaan hyvää geneettistä materiaalia myös Suomen ulkopuolelta ja Pohjoismaiden ulkopuolelta. Että jalostus ei pohjaudu pelkästään Pohjoismaiden toimintaan. Mutta kaikki mittarit tosiaan näyttää siltä, että tapahtuu fenotyyppistä edistymistä. Ja se pohjautuu myös sitten perinnölliseen edistymiseen. Ja olen sitten yrittänyt tutkia sitä, että minkälainen työkalu tämä genomitestaus on tämän kestävyyden jalostamisessa. Ja jos olette olleet tilaisuuksissa, missä on ollut puhumassa, niin aika usein esittelen näitä samanlaisia taulukoita. Tässä tosiaan on tutkittu kaikkia Suomessa syntyneitä Eiseren-rotuisia eläimiä, jotka on syntyneet vuonna 2015, ja ne on genomitestattu, niistä on otettu DNA-näyte ja sen perusteella laskettu sitten genomiset jalostusarvon ennusteet ennen kuin se eläin on poikinut ainuttakaan kertaa. Eli nämä on testattu, genomitestattu joko vasikkana tai sitten vähän myöhemmin hiehona, mutta joka tapauksessa ennen kuin eläin on poikinut ensimmäistäkään kertaa. Näiden DNA-tietojen, genomisten jalostusarvojen tietojen perusteella olen jakanut ne sitten kolmeen eri ryhmään. Tuossa vasemmanpuoleisessa ryhmässä on ne eläimet, joiden genominen NTM on ollut nolla tai sen alapuolella. Keskimääräisessä ryhmässä genominen NTM on ollut välillä nollasta ylöspäin tai plus 15 saakka. Ja sitten tässä parhaiten eläinten ryhmässä genominen NTM on ollut yli 15, eli 16 eteenpäin. Yrittänyt hakea vähän tällaista normaalia jakauman muotoa, eli tuohon keskimmäiseen ryhmään pitää tulla paljon eläimiä, ja sitten noihin kumpaankin matalan genomisen NTM-ryhmään ja korkean genomisen NTM-ryhmään, niin selkeästi vähemmän eläimiä. Mutta puhutaan kuitenkin tuhansista eläimistä. Olen tutkinut tätä myös nuoremmista ikäluokista, ja totta kai siellä se kestävyys ikään kuin tulee jo paremmin näkyviin, mutta silloin näiden genomitestattujen eläinten määrä oli vielä kohtuullisen pieni, niin esitän nyt tässä näitä tämän 2015 ikäluokan tuloksia. Näette, että tuossa matalammassa genomi-NTM-ryhmässä niin näiden eläinten NTM-keskiarvo on ollut miinus 3,3 ja tuossa korkeimmassa ryhmässä 18,3. Eli varsin iso ero näiden perinnöllisten tietojen perusteella. Jos sitten katsotaan, mitä on tapahtunut maaliskuuhun 2023 mennessä, poistoprosentti tuossa matalammassa NTM-ryhmässä on 90%, eli 10% on jäljellä. Korkeammassa ryhmässä poistoprosentti on 78%, eli siellä on 22% eläimistä on edelleen lypsyssä, eli huomattavasti enemmän kuin tuossa matalammassa genomi-NTM ryhmässä. Ja koska noin matalammassa genomi-NTM ryhmässä on yksi eteenpäin, on poistettu aikaisemmin kuin tuossa korkeammassa genomi-NTM-ryhmässä, niin poikimisten lukumäärä jää totta kai pienemmäksi. Siellä tällä hetkellä tuo luku on 2,8, eli alle sen maan keskiarvon, joka on suurin piirtein 3,4 poikimista tällä hetkellä.
Mun taas sitten tuosta korkeammassa NTM-ryhmässä, niin se keskipoikimakerta on nyt 3,4. Eli nyt ollaan siinä keskitasossa, mutta koska siellä on edelleen 22% eläimistä lypsyssä, niin tämän ryhmän keskipoikimakerta tulee nousemaan tuosta vielä huomattavasti, eli mennään reippaasti yli 4 poikimisen. Ja koska tuossa matalammassa NTM-ryhmässä eläimet poistetaan aikaisemmin, niin totta kai niille myöskin sitten elinikäistuotos jää pienemmäksi. Ja huomattavaa, jos vertaa poistettujen eläinten elinikäistuotoksissa tuotoksia tuon maitokilojen suhteen tai energiakorjatun maitokilojen suhteen, niin tuossa korkeamman genomisen NTM-ryhmässä niin nämä energiakorjatut maitokilot on huomattavasti korkeampia kuin maitokilojen suhteen. Elikkä siitä voi tehdä sen johtopäätöksen, että pitoisuudet on siellä myöskin sitten paremmat. Ja jos katsotaan eläinten elinajalta laskettua tuotosta per elinpäivä energiakorjatuissa maitokiloissa, niin tuossa matalammassa ryhmässä, niin tämänhetkinen tilanne on, että tämä ryhmän eläimet on lypsäneet keskimäärin 13,5 kiloa energiakorjattua maitoa, kun tuossa korkeammassa genomisessa NTM-ryhmässä on 3 kiloa enemmän per päivä. Mutta nämä luvut tulee tietysti tästä sitten vielä muuttumaan, kunnes kaikki eläimet on poistettu ja näiden ryhmien väliset erot tulee olemaan huomattavasti isompia. Tässä vastaavat luvut Holsteinista. Ja siinä tilanne on ihan sama, eli tuossa matalammassa genomisessa NTM-ryhmässä niin poikimisia on tällä hetkellä 3, kun tuossa korkeammassa on 3,6, eli siinä näkyy jo nyt 0,6 poikimisen välinen kokoinen ero näiden ryhmien välillä. Ja kun niitä poikimisia tulee vähemmän tuossa matalammassa genomisessa NTM-ryhmässä, niin siellä toi tämänhetkinen elinikäistuotos on jo nyt tuommoinen 7,5 tuhatta kiloa pienempi energiakorjatuissa kilomäärissä tuossa verrattuna tuohon korkeampaan genomisen NTM-ryhmään. Ja siitä totta kai tulee myös sitten nämä kun lasketaan energiakorjattujen maitokilojen määrä per elinpäivä, niin nähdään selkeä ero näiden ryhmien välillä. Eli ja kuten sanottu tuossa Eisserin kohdalla, niin sama pätee myös tässä Holsteinissa, eli nämä ryhmien väliset erot tulee tästä huikeasti vielä kasvamaan. Se me nähdään, kun me ollaan tutkittu näitä aikaisempia ikäluokkia, niin siellä tulee olemaan semmoisia 10 000, jopa 20 000 kiloa eroa näiden energiakorjatujen maitokilojen määrissä koko elinajan ajalta laskettuna. Eli jos näistä luvuista, kaikista graafeista ja taulukoista, mitä tässä esitin, niin jos niistä nyt tehdään johtopäätöksiä, niin genomitestaamalla vasikka heti sen syntymän jälkeen, vaikka sillä DNA-korvamerkillä, se on ensinnäkin hyvin helppo tapa genomitestata se eläin, ja siitä saadaan erittäin hyvä ennuste sen perinnöllisestä tasosta eli jalostusarvosta. Toki siitä saadaan myös sitten paljon muuta hyödyllistä tietoa, jos sen hinta on tällä hetkellä sen genomitestin hinta per eläin alle 30 euroa, niin siitä saadaan kyllä hintaansa nähden iso määrä kaikkea hyödyllistä tietoa esimerkiksi liittyen sen mahdollisiin perinnöllisiin vikoihin, jos siellä on joku yksittäinen pieni defekti, joka voisi vaikuttaa siihen sen eläimen tulevaan lypsuuraan, niin se näkyy niissä tiedoissa ja sitä tietoa pystytään sitten hyödyntämään paritutkumppanin valinnassa, eli sonnivalinnassa myöhemmin. Mutta tämän kestävyyden kannalta erittäin tärkeä tieto on sen perinnöllinen taso, eli jalostusarvo. Koska jos sillä on korkea jalostusarvo, niin siitä voidaan ennustaa, että sillä on huomattavasti parempi kestävyys kuin siinä tapauksessa, että sillä eläimellä olisi matala jalostusarvo. Ja kun eläimellä on korkea jalostusarvo ja katsotaan tosiaan koko ikäluokkaa Suomessa, eli lasketaan koko ikäluokasta keskiarvoja
näiden eri jalostusarvotasoille, niin korkea jalostusarvo on yhteydessä parempaan kestävyyteen. Sitä kautta saadaan enemmän poikimisia, sitä kautta saadaan korkeampi elinikäistuotos ja sitä kautta saadaan paremmat pitoisuudet. Eli totta kai maidontuottajan näkökulmasta niin tällaisella eläimellä todennäköisesti tehdään parempi taloudellinen tulos siellä tilatasolla kuin että se eläinaines olisi perimältään huonompi näissä meidän jalostettavissa ominaisuuksissa, jotka kokonaisjalostusarvossa on mukana. Mut näihin sanoihin mä luulen, että mun 20 minuuttia alkaa pikkuhiljaa olemaan täynnä, niin kiitoksia ja mukavaa kevään jatkoa, vaikkei se nyt ainakaan just tällä hetkellä tunnu siltä, että siellä tulee lunta ihan kivasti, mutta eiköhän sieltä vettä tule sitten hetken kuluttua ja näyttää taas keväisemmälle. Kiitoksia. Tervehdys myöskin minun puolestani kaikille. Mun nimeni on Terhi Valsteen ja mä tulen Vapaa-osuuskunnasta. Ja nyt käyn lyhyesti läpi terveystarkkailun tulokset viime vuodelta. Ihan lyhyesti, mitä terveystarkkailu tarkoittaa. Sehän on hoitotietojen keruuta. Ja meillä on tehty terveystarkkailua jo vuodesta 1982 lähtien. Terveystarkkailu on hyvin yksinkertaista, eli kirjataan ylös diagnoosi, eli tarkoittaa hoitokoodia, hoitopäivä ja hoitokerta. Ja nämä tiedot sitten siirretään sähköiseen rekisteriin. Eli tänä päivänä se tarkoittaa sitä, että eläinlääkärit ja karjanomistajat kirjaavat asemaan nämä tiedot, ja sinne menee myöskin sitten lääkitystiedot, mutta sieltä ne on sitten käytettävissä ja hyödynnettävissä. Ja tämä yksinkertaisuus ja myöskin sitten kattavuus on selkeästi terveystarkkailun vahvuuksia, eli tämä ei vaadi mitään erikoisia laitteita tai analyysejä, ja kaikki voi osallistua. No sitten näihin tuloksiin. Eli terveystarkkailun tulokset koostetaan tuotosseurantakarjojen aloitushoidoista. Eli aloitushoito tarkoittaa sitä, että se hoitokerta on yksi, eli ensimmäinen. Ja viime vuonna aloitushoitoja kertyi yli 154 000 kappaletta, ja siinä on jonkun verran laskua edellisvuodesta. Terveystarkkailuprosentti tarkoittaa niiden tuotosseurantakarjojen osuutta, joista on saatu vuoden aikana vähintään yksi hoitomerkintä. Ja viime vuonna tämä osuus oli 94,6%, ja tämä on nyt pysynyt sitten tämä osuus samana viimeiset 2 vuotta. Eli kattavuus on hyvä, mutta vielä on toki varaa parantaa. No, mitä lehmät sitten sairastaa? Eli tässä on nyt 5 yleisintä hoitoa, kun katsotaan sen koodin osuutta kaikista hoidoista. Ja ykkösenä on viime vuoden tapaan hiljainen kiima, eli koodi 12, ja sen osuus on tuommoinen 12,5% hoidoista. Selkeä kakkonen on utaretulehdus, eli äkillinen ja kliininen, tarkoittaa koodia 301, ja sen osuus on vajaa 11% kaikista hoidoista. No kolmanneksi nousi tämmöinen joskus roskakorikoodiksikin kutsuttu muu eläinlääkärin lääkemääräyksellä tehty ehkäisevä hoito, ja tämä tarkoittaa siis näitä karjanomistajan itse tekemiä eläinlääkärin reseptillä määräämiä lääkkeitä, eli aika yleisesti todennäköisesti kipulääkettä, ja näiden osuus on semmoinen vajaa 6%. Rakkulat on neljäntenä, 5,5% hoidoista, ja sitten utaretulehduksen koodi 300, eli kun ei nyt ole sitten osattu tai muistettu, että oliko se nyt äkillinen vai kliininen vai ihan vaan utaretulehdus, niin sen osuus on pikkusen vajaa 5%. Eli tästä nyt jos lasketaan yhteen, niin kyllähän ne hedelmällisyyshoidot sieltä eniten hoitoja aiheuttaa, ja sitten toisena selkeästi utaretulehdus, ja nehän oli myöskin sitten sieltä yleisimpiä poiston syitä, eli huono hedelmällisyys ja utaretulehdus. No sitten jos katsotaan hoitoprosenttia sairausryhmittäin, hoitoprosentti tarkoittaa siis hoitomerkintöjen määrää 100 lehmää kohti, niin täälläkin nyt sitten selkeänä ykkösenä on hedelmällisyyshäiriöt. Eli lehmistä noin neljännes on hoidettu hedelmällisyyshäiriöiden takia. Utaresairaudet on selvä kakkonen,
Ja sitten muiden osuus on selkeästi alhaisempi. Muut sairaudet on sitten kaikki muut koodit, jotka ei sovi näihin tai on mukana näissä edellä mainituissa sairauksissa. Että siellä on esimerkiksi synnytysapua ja sitten just näitä 690, 691 koodit, eli näitä ennaltaehkäiseviä hoitoja ja muita hoitoja sitten myöskin paljon. Ja kun lasketaan kaikki eläinlääkärihoidot yhteensä, niin päästään tuonne yli 80%. Ja hoitoprosenttia voidaan tarkastella myös rotukohtaisesti. Tässä on Eissiirre-Holstein ja Suomenkarja. Ja siinä nähdään, että Eissiirre-Holstein on siinä mielessä samanlaisia, että hedelmällisyyshäiriöt on ne, jotka aiheuttaa eniten hoitoja. Suomen karjalla sitten vastaavasti utaressairaudet, siellä on se korkein hoitoprosentti. Mutta sitten taas Eissiirre-Holsteinilla utaressairaudet on selvänä kakkosena. Ja muiden sairauksien osuudet on sitten vähäisempiä kaikilla roduilla. Rotujen välillä on eroa paitsi tuotoksissa myös terveydessä. Eli Holsteinilla on korkeammat hoitoprosentit kuin Eissiirrellä kaikissa sairausryhmissä. Ja jostain syystä nyt sitten Suomen karjalla hoitoja kertyi viime vuonna enemmän kuin esimerkiksi edellisvuonna. Ja kun lasketaan nämä kaikki yhteen, niin päästään sitten aika korkeisiinkin yhteenlaskettuihin hoitoprosentteihin, mutta näissä luvuissa pitää nyt sitten muistaa se, että jos sama lehmä on hoidettu samana vuonna hedelmällisyyshäiriön, utaressairauksen ja poikimahalvauksen takia, niin sitten se on noissa kaikissa ryhmissä mukana. Eli tässä ei ole lehmät vaan yhden kerran. Jos niille on useampia hoitoja tehty, niin näissä luvuissa ne on sitten ne kaikki hoidot mukana. Ja vaikka todetaan, että vuodet ei ole veljeksiä, niin näissä terveystarkkailun tuloksissa kyllä monesti tulee mieleen, että kyllä ne nyt on veljeksiä aika tiukasti, koska näissä nyt ei hirveästi muutoksia nähdä. Ja uutta on aika hankala tuoda esiin, mutta nyt mä yritin sitten laskea vähän toisella tavalla tätä hoidettujen lehmien osuutta, eli jos huomioidaan jokaiselta hoidetulta lehmältä vaan yksi aloitushoito, niin silloin keskimäärin meidän tuotosseurantalehmistä, niin vajaa 50%, eli 46,26% on saanut vähintään yhden hoidon. Ja tässäkin on sitten suuret rotukohtaiset erot, eli Eissiirre-lehmistä noin 40%. On jouduttu hoitamaan vähintään kerran, mutta Holsteinilla vastaava luku on sitten 51 lehmää 100, ja Suomen karja asettuu sinne aika nätisti sitten puoleen väliin. Ja aloitushoitojen määrä lehmäkohtaisesti vaihtelee, eli noin kolmannes on saanut vain yhden aloitushoidon, mutta sitten löytyy tapauksia, joilla on yli 10 jopa 19 aloitushoitoa, että siellä on sitten jo eläinlääkärivierailut aika tiuhaan tahtiin. Jos vuoden aikana on 19 aloitushoitoa kertynyt. Ja vähän sitten seurantaa tai trendiä näistä hoidettujen lehmien osuudesta, kun huomioidaan vain yksi aloitushoito per lehmä, niin nähdään, että pientä kehitystä tai pientä nousua on nähtävillä ja vuosien välillä on hieman vaihtelua, mutta aika tasaisesti mennään kuitenkin tai tasaisella tasolla. Sitten nostin tähän vielä yhden tuloksen, eli miten hoitoja kertyy eri tuotostasoilla. Ja tässä on tuotostaso jaoteltu niin, että matalin taso on alle 7500 kiloa ja sitten mennään 1000 kilon välein ja korkeammassa luokassa keskituotokset on sitten yli 10500 kiloa. Ja tässä korkeimman keskituotoksen ryhmässä on myöskin sitten korkein keskilehmäluku. Eniten karjoja on tuossa 10 000, kun keskituotos on siinä 10 000 molemmin puolin. Tuotostaso vaikuttaa
hoitojen määrään, eli tuossa korkeimman keskituotosryhmän ryhmässä, niin kaikkia hoitoja tai kaikkien sairausryhmien hoitoprosentit on korkeammat kuin muissa keskituotosryhmissä, ja sitten jos verrataan tuonne alimpaan keskituotosluokkaan, niin ero on sitten jo aika suuri, mutta niitä hoitoja kyllä sitten kertyy. Osittain varmaan on tuon keskituotoksen ja toisaalta keskilehmäluvun tai karjakoonkin vaikutusta siinä, ja managementti tietenkin vaikuttaa myöskin paljon. No sitten tähän loppuun, niin voidaan todeta, että terveystarkkailu mahdollistaa lehmien ja karjojen terveyden seurannan ja analysoinnin, sekä tietenkin sitten tärkeänä on tuo terveysjalostus, joka ei ilman näitä terveystarkkailutietoja onnistu. Ja onneksi meillä on terveystarkkailu, koska se on helppo toteuttaa ja se on yksinkertainen menetelmä ja myöskin erittäin kattava ja toimii hyvin. Ja eniten hoidetaan hedelmällisyyttä ja utaretulehdusta, ja jos tarkemmat ja laajemmat terveystarkkailutulosten tilastot kiinnostaa, niin ne löytyy tuolta FABAn kotisivuilta. Sieltä kun menee karja hyvinvointiin ja terveyteen, niin sieltä löytyy myöskin sitten sivu terveystarkkailulle ja sieltä viime vuoden tulokset kokonaisuudessaan. Mutta mulla ei ollut tällä kertaa enempää terveystarkkailusta, eli mä kiitän kuulijoita ja toivotan oikein hyvää kevättä kaikille. Eli hyvää aamupäivää kaikille. Minun nimi on Petri Koivisto ja ProAgria Keskustenliitossa toimin kehityspäällikkönä ja vastaan talouspalveluista. Tänään ajattelin teille vähän puhua siitä, miltä viime vuosi näytti maitotilojen talouden näkökulmasta ja minkälaisia asioita siellä on sitten tullut vastaan. Ja lähdetään liikkeelle ihan siitä, että miltä tuo iso kuva näyttää, miltä tai näytti viime vuoden osalta. Ja viimeinen vuosi 2022 on ollut varmaan niin kuin historiassa yksi kovimpia kustannusten nousun vuosia. Siellä on nähty yksittäisten tuotantopanosten hinnoissa valtavia nousuja, ja tähän kuvaajaan tuolta Tilastokeskuksen datasta otinkin muutamia tuotantopanoksia, tai tuotantopanosten hintaindeksien muutoksia, ja sieltä nyt suurimpina näkyy lannoitteet muun muassa, jotka on noussut rajusti. Eli tässä tämä ostohintaindeksi kuvaa sitä, että 100 on vuoden 2015 vuoden hintataso, ja nyt jos katsotaan tuolla 22 vuoden lopussa, niin ollaan indeksissä mennyt tasolla 250, eli aivan hurjia on nämä kustannusten nousut olleet. Ja sitten polttoaineet on yksi, mikä on myöskin korkea hinta. Siellä nyt jo näkyykin sitten vuoden 2022 lopussa, että hinta hieman on lähtenyt laskuun. Sähköhinta on puhuttanut ja sähkömarkkinat muutenkin koko viime vuoden ajan, ja talvella käytiin tosi korkeissa hinnoissa, ja sähkö osalta myöskin niin, että tässä yritykset ja myöskin yksityishenkilöt on ollut hyvin eriarvoisessa asemassa siinä mielessä, että riippuen siitä, että minkälaisia sopimuksia on tehnyt, niin hintamuutokset on voinut olla osalla tosikin rajuja, ja sitten jos on ollut pidempiaikainen matala hinnan sopimus, niin on sitten talve yli päässyt kohtuullisilla sähkön hinnoilla. Ja eläinten rehuista ja rehujen käytöstä Tuija jo puhuukin, mutta siellä myös nousua jonkun verran on. Ja tämä kustannusten tai tuotantovälineiden ostohintaindeksiä, kun me katsotaan, niin käppyrät näyttää
kyllä hurjilta nousut, ja täytyy kuitenkin muistaa se, että nämä on yksittäisiä tuotantopanoksia, ja vaikka yksittäisten tuotantopanosten hinnat on saattanut kaksinkertaistua tai ylikin kaksinkertaistua, niin kaikki kustannukset ei ole kaksinkertaistunut tai yli kaksinkertaistunut, vaan on myös kustannuksia, joissa kustannusten nousu on ollut maltillisempaa. Ja sitten onneksi kuitenkin tässä myös tämä oikeapuolinen kuva näyttää meille sitten tuon samasta tilastosta tai tilastokeskuksen aineistosta sitten tuottajahintaindeksiä maidon osalta, ja nähdään, että 21 vuosi mentiin 21 vuoden loppuun aika lailla tuossa 2015 vuoden tasolla, ja jos olisi vielä otettu pitempi aikasarja tähän näkyville, niin nähtäisiin myöskin, että hinnan taso on pysynyt hyvin pitkään samalla tasolla. Ja tuolta 21 vuoden lopusta se hinta lähti sitten nousuun, ja ollaan päästy sitten tuolla vuoden 2022 lopussa näyttää, että ollaan tuolla noin 150 tuon tuottajahintaindeksin osalta. Tällä indeksillä ja maidon hinnalla on tietysti iso merkitys tilatasolla, koska maidon myyntitulot on suuri yksittäinen tulolähde maitotiloilla, ja sieltä pienikin muutos maidon hinnassa sitten vaikuttaa kokonaisuuteen tosi äkkiä ja tosi paljon. Isossa kuvassa voidaankin sanoa, että maidon hinnan nousu on kyllä sitten näiden kustannusten nousua niin pystynyt kompensoimaan. Ja sitten viime vuonna toinen asia, mikä on pysynyt pitkään niin sanotusti vakaalla tasolla ja ollut hyvällä tasolla, niin on tuo korot, niin kuin näin velallisen näkökulmasta hyvällä tasolla, eli meillähän on pitkään ollut euriborikorot on miinusmerkkisiä olleet, ja sitä kautta korkotaso on ollut matala, mutta niin kuin nähdään, niin tuossa vuoden 2022 alussa korkotaso lähti rajuun nousuun, ja vuoden lopussa tuo korkotaso olikin sitten jo ihan huomattavan paljon korkeampi mitä ollaan tai mihin ollaan totuttu, ja tämä on tietysti korkotasojen nousun vaikutus on erityisesti niillä tiloilla, joilla on korkosuojaamattomia lainoja paljon, niin vaikutus on suurempi, ja sitten jos on sellaisia lainoja, että ei ole korkotukia käytettävissä, niin myöskin niihin vaikuttaa. Korkotuen osaltakin tämmöisillä korkotasoilla korkotuen riittävyys on sitten huono, eli kyllähän se korkea korko sitten myös sitä korkotukea aika nopeasti syö, ja korkotuki loppuu kesken. Että nyt on todettu pitkään sellaista aikaa, että korkotuet on hyvin riittänyt, mutta siihenkin on tulossa muutosta, että korkotuet loppuu nopeammin ja sitten mennään markkinaehtoisella korolla jatkossa eteenpäin. Ja sitten otin tähän myöskin lukemateriaaleista maidon markkinamarginaali, mikä on erinomainen työkalu myöskin seurata sitä, että miltä tilanne näyttää tuon markkinoiden osalta, ja tässä nyt on huomioarvosta se, että tuo markkinamarginaali, tuon tuotto-osuus tulee maidon tuotosta, ja sitten siinä huomioidaan menoerinä lannoitteet, poltto- ja voiteluaineet, muut säilörehukustannukset, ohra, nautojen seosrehu, eläinlääkintä, sähkö, muut kotieläinkustannukset ja uudistus, ja tämä marginaali sitten lasketaan maidon tuotantoa tai yhtä maitolitraa kohden. Ja tässä kuvaajassa tämä sinisillä palloilla oleva käyrä
kuvaa sitä pidemmän aikavälin niin kuin kehitystä. Ja niin kuin nähdään, niin ollaan pitkään menty tällain niin kuin hieman mollivoittoisesti, että käyrä on tullut alaspäin, eli siitä maitotuotosta sitä marginaalia näiden menojen jälkeen on jäänyt entistä vähemmän. Ja tästäkin käyrästä nyt sitten nähdään, että tuolla 20 vuonna ja 21 vuoden alussa ollaan menty tuon keskiarvon yläpuolella. Ja sitten 21 vuonna ja erityisesti tuolla 22 vuonna, niin tämä marginaali on romahtanut tosi alas. Siinä vaiheessa, kun kustannukset nousi rajusti, mutta maidon hinta ei ollut vielä noussut. Ja tämä on tietysti yksi malli, millä tätä voidaan kuvata näiden tuottajahintojen ja tuotantopanostehintojen kehitystä ja niiden välistä suhdetta, mutta kuitenkin kuvaa aika hyvin sitä, että tässä vuonna 22 vuonna ja 21 vuoden loppupuolella tähän on syntynyt tämmöinen ikään kuin sanotaan, että monttu, joka käänti tuota käyrää jyrkempään laskuun, mutta nyt sitten 22 vuonna maidon hinnan nousun myötä ollaan päästy sitten tänne keskiarvon yläpuolelle ja myöskin käyrä lähtee sitten tasoittumaan ja todennäköisesti vielä myös nousuun, kun aikasarjaa saadaan vietyä eteenpäin. Näin ainakin arvelisin, että tilanne etenee. Ja tämä on tietysti erittäin positiivinen asia, että maidon hintaa on saatu nostettua ja markkinoilta maidosta on saatu niin hyvää hintaa, että me saadaan tämä kustannusten nousun myötä syntynyt monttu sitten paikattua ja myös taloutta tasapainotettua tiloilla. Sitten otin tähän vielä, meillä ei aivan hirveästi vielä niin kuin virallista tietoa viime vuoden talousluvuista ole, mutta otin myös sitten Luken taloustohtorista tuloslaskelma kuvaajaa siitä, että miten nämä on kehittynyt nämä vuodet ja sitten tulokset maitotiloilla. Ja ennuste 22 vuodelle mikä tässä nyt on käytössä, sieltä ihan kaikki ei ole vielä matkassa, mutta sitä kuitenkin on ennustettu tuota 22 vuotta, että mitä se voisi olla, niin näyttää, että siellä tulokset aiemmista vuosista huononisi. Mutta tämä on semmoista niin kuin vielä tosiaan ennustetietoa, mikä niin kuin tulee varmistumaan sitten, kun kannattavuuskirjanpitotiedot saadaan kerättyä ja viime vuoden osalta tietoa sitten kartutettua. Sitten otin tähän mukaan myöskin meillä tuolta minun maatilastani löytyy maidon yksikkökustannuslaskuri ja vähän yksikkökustannuslaskurilla tehtyjen laskelmien, yksikkökustannuslaskelmien tietoja keräsin tähän myöskin vertailuksi, että miltä nämä näyttää vuoden 2022 osalta. Nyt tilanne on kuitenkin se, että vertailujoukko on todella pieni vielä mutta suuntaa antava kuitenkin ja vähän saadaan osviittaa siitä, että minkälaisia muutoksia siellä mahdollisesti sitten on tapahtunut. Ja tosiaan niin kuin nähdään, että vuodelta 2021 tehdyissä laskelmissa, joita on tuo 260 vähän päälle noita laskelmia tehty, niin kustannukset kaikkinensa maitotiloilla näillä maitotiloilla on ollut vähän tuo yli 70 senttiä ja ne nyt jakautuu sillä lailla, että nuo yleiskustannukset siellä kaikkein suurimpana muun muassa työvoimakustannus on yksi suurimmista kustannuksista tuolla menoerässä ja sitten
peltokustannukset ja on ollut tuo vajaa 12 senttiä ja nautakustannukset vähän yli 17 senttiä. Mutta nyt kun siirrytään vuodelle 2022, nämä nautakustannukset, eli niin kun mikä pitää sitten niin kun nautoihin liittyvät kustannukset sisällä ruokinnan muun muassa, niin on noussut tuommoisen 3 senttiä noin suunnilleen. Ja peltokustannuksissa myöskin nähdään isoa nousua, ja siellä varmasti lannoitteiden ja polttoaineen hinnan nousut näyttelee merkittävää roolia. Yleiskustannusten osalta ei niin suurta muutosta kuitenkaan ole tapahtunut. No sitten jos katsotaan tulopuolta, niin siellä nähdään, että maidon myyntitulot on noussut lähes 10 senttiä litralle, mutta sitten maidon tuet ja sitten muut tuet on pysynyt suurin piirtein aiempien vuosien tasolla. Tämä yksikkökustannuslaskuri on tietysti työkalu, joka on suunnattu tiloille omaksi työkaluksi. Tällä voi omia yksikkökustannuksiaan haarukoida ja myöskin vertailla, että miten vertailujoukkoon omat kustannukset suhtautuu. Ja tämä on semmoinen, mitä myöskin kannattaa käydä kokeilemassa. Nämä ei ole sillä tavalla virallisia tietoja kuin esimerkiksi nuo taloustohtorin tiedot, mutta on kuitenkin hyvä lisää sitten siihen oman tilan yksikkökustannusten laskentaan. No sitten ihan muutamalla sanalla, että minkälaisia viitteitä meillä on tulevaisuudesta ja miltä tulevaisuus meillä mahdollisesti markkinoiden näkökulmasta näyttää. Ja ihan ensimmäisenä vasemmassa ylänurkassa on tuolta Milk Market Observatorista otettu kuva, ja missä näkyy, että maidon hinnan muutosta, ja tässä on niin kuin Euroopan maidon hinta, ja nähdään, että siellä pikkusen jo huippu on tavoitettu ja hivenen ollaan lähdetty tulemaan jo alaspäin. Ja Euribori korkojen kehitystä myös on tuossa alapuolella ja sielläkin nyt nähtiin viime viikolla jopa ehkä historiallisenkin suuri kyykkäys ja pientä sahalaitakuviota siellä nyt on noissa koroissakin ollut, mutta näyttää, että suunta alaspäin on jonkin verran tulossa. Todennäköisesti kuitenkaan korkojen osalta ei mennä enää negatiivisten korkojen puolelle niin kuin aiemmin on ollut, mutta tämän kuvastaa oikeastaan sitä, että eletään tämmöistä melko epävarmaa aikaa. Sähkön osalta Energiaviraston tarjoushintoja otin tuohon myös matkaan, ja siellä nähdään myös, että sähkö niin kuin hinnoissa todennäköisesti nyt katto on käyty koittamassa ja tullaan hintojen osalta alaspäin ja myöskin jos pörssisähköhintaa seurailee, niin nähdään, että pörssisähköhinnat on kohtuullisen edullisia, pyöritään alle 10 sentissä pörssisähkön osalta. Myös raakaöljyhinta on tullut alaspäin ja myöskin moottoripolttoaineiden hinnassa se näkyy, eli mahdollisesti ollaan tulossa hintojen osalta alaspäin jollain aikataululla, mutta tosiaan niin kuin varmasti viimeinen vuosi on osoittanut, että tulevaisuuden ennustaminen on todellakin kohtuullisen haastavaa ja vaikea sanoa, että mihinkä sitten todellisuudessa mennään. Mutta viime vuodesta vielä yhteenvetona sen verran, että tämä kustannusten nousu, niin se osoitti sen, että omavaraisuuden merkitys oli tosi suuri ja nähtiin myöskin se, että niin kuin erityisesti omavaraiset tilat pystyy ottamaan tuon kustannusten nousun paremmin vastaan. Ja voidaan oikeastaan sanoa, niin kuin sanoit, että meillä ei virallista tietoa ole, mutta sen verran on kentältä haistellut tilannetta, että niin kuin, viime vuonna on tehty jopa ihan huipputuloksia maitotiloilla, eli tilanne
niiltä osin vaikuttaa olevan hyvä ja tosi hyvä, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, että sen verran on ollut tuo kehitys negatiivista, että on hyvä, että meille tulee myös semmoisia taloudellisesti hyviäkin vuosia. Tässä vaihtelua on kyllä tilojen välillä, että ei voi sanoa, että kaikki tilat olisi välttämättä tehnyt huipputulosta, vaan tilojen välillä on vaihtelua, mutta yleisesti ottaen niin kun viesti kentältä on ollut positiivista, että tulokset on vaikuttaneet hyvältä, mutta näihin me saadaan sitten, kun kannattavuuskirjanpidon tiedot ja lähtee tai saadaan niin kun kerättyä ja niin tietoja sitten virallisia, että miltä se viime vuosi todellisuudessa sitten näyttikään. Ennakoinnin ja nopea reagoinnin merkitys kasvoi erityisesti, kun hinnan nousuja saattoi tulla nopeita niihin reagointi, miten pystyi ostoja ajoittamaan ja saiko edulliseen aikaan ostettua, niin niin kuin pitkän pennin saattoi säästää. Mutta maitotilojen osalta tilanne on ensitietojen mukaan aika kohtuullisen hyvä. Ja siinä nyt on ollut niin kuin hyvänä kirittäjänä tuo, että tuottajahintaa on pystytty niin paljon nostamaan ja myöskin sitten tavara on tehnyt kauppansa, vaikka hintaa on nostettukin. Ja niin kuin tuossa edellisen dian kohdalla sanoin, niin muutoksia varmaan on tulossa, eikä ole helppo sanoa, että mitä ne muutokset tulee olemaan. Ja niin kuin viime vuosi osoitti, että ne muutokset saattaa olla myös tosi nopeita, niin tämä korostaa entisestään sitä, että sitä taloutta suunnitellaan sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Ja silloin kun sitä suunnittelua on tehty, niin meillä on runko, jonka avulla me voidaan sitten myös simuloida niitä mahdollisia muutoksia. Jos me nähdään, että nyt joku muutos tapahtuu, niin me pystytään se muutos viemään sitten sinne suunnitelmaan ja katsomaan, että mitä se tarkoittaa meillä kokonaisuudessa. Ja tietysti tämmöiset niin kuin epävarmat ajat aiheuttaa sen, että tuntuu, että pystyykö sitä, kuinka hyvin sitä suunnittelua tekemään. Mutta niin kauan kuin meillä ei käytössä kristallipalloa ole, niin meidän täytyy vain niin parhaalla mahdollisella tiedolla tehdä se suunnitelma. Ja kun meillä se suunnitelma on, niin me voidaan sitten muutosten tullessa tehdä niitä muutoksia suunnitelmaa ja tarkastella sitä, että mitä se tarkoittaa niin kuin oman yrityksen kohdalta ja tällä tavalla sitten myöskin vastaamaan niihin muutoksiin tarvittaessa. Ja niin kuin noista kuvaajista nähdään, niin me ollaan eletty aika pitkään semmoista tasasta aikaa maitotiloilla. Maijohinta on pysynyt tasaisena. Ehkä edellinen isompi muutos tapahtui silloin vuonna 2014, jos en nyt väärin muista. Sen jälkeen on menty aika lailla tasaista tahtia, mutta nyt on ollut vaiherikas vuosi, joka nyt varovasti uskallan jo sanoa, että näyttää, että on maitotilojen osalta ollut jopa ihan hyvä vuosi taloudellisessa mielessä. Varmasti viime vuosi on punninnut yritysten strategiaa ja myöskin sitä, että miten paljon yrityksessä on ollut riskisietokykyä ja kuinka paljon niin kun on sitten riskit realisoituneet. Tässä oli kaikki, mitä ajattelin tänään puhua. Kiitokset minun puolesta. Kiitoksia kaikille esiintyjille ja iso kiitos myös kaikille kuulijoille ja pahoittelen vielä tässä vaiheessa sitä, että meidät pääsi yllättämään Teamsin live-eventin uusi tekninen versio, joka ei sitten sallinutkaan chattia tässä perustoiminnoissa. Ja lähettäkää kysymyksiä meille. Meille kaikille saa niitä lähetellä ja saa soittaa. Ja ainakin mun sähköpostiin näytti jo tulleen useampikin kysymys koskien näitä tuotosseurannan tuloksia. Ja tuotosseurannan asiakaspalvelu palvelee tuotosseuranta-asiakkaita ja toki myös meidän omia asiakkaita sekä omia asiantuntijoita sekä sidosryhmien edustajia. Ja
mukavaa kevään odotusta teille kaikille. Onnea kaikille hienosti tuotosseurannan tuloksia, hienoja tuotosseurannan tuloksia saaneita. Ja käykääpä meidän nettisivulla tutustumassa niin tähän tallenteeseen kuin dioihin, kun sitten tuloksista koottuun julkaisuun ja niihin parhaiden karjojen listaan. Kiitos. Hei hei.